Tosiaan tänään aiheena pöytäroolipelien opetuskäyttö. Ja mä tässä käyn ensin pikaisesti läpi sen, mitä pöytäroolipelit ylipäänsä on, ja sen jälkeen sen, miten niitä voi hyödyntää. Ja sitten ihan katsotaan vähän käytännössä, että miten homma toimii. Eli tosiaan pöytäroolipeli, englanniksi usein tabletop roleplaying tai pen and paper roleplaying, on nyt tällainen perinteinen roolipeli. Eli ensimmäiset roolipelit on nimenomaan ollut pöytäroolipelejä. Ja esimerkiksi mulle itselle henkilökohtaisesti, kun puhutaan roolipeleistä, niin ensisijaisesti pöytäroolipeli on se juttu, mistä puhutaan. Tosiaan tää on syntynyt 70-luvulla, strategiapeleistä kehittynyt alun perin. Jossain vaiheessa ruvettiin monipuolistamaan näitä strategiapelejä, siirtymään pelkästä sotimisesta pikkuhiljaa eteenpäin yksilöidympiin hahmoihin ja hahmojen jonkinlaisen sielun elämään myöskin. Ja tää ihan perinteinen Dungeons and Dragons on klassikko esimerkki, ja tää nyt julman stereotyyppisesti on nimenomaan sitä, missä hikiset nörtit istuvat kellarissa ja heittävät noppaa. Itse voin sanoa tätä tehneeni parikymmentä vuotta. Hauskaa on ollut. Ja tämä nimi tulee ihan yksinkertaisesti siitä, että pelataan pöydän ääressä. Siinä on usein sen verran tarvitaan paperia ja noppia tällaista, että pöytä on siihen hyvä, oikein hyvä väline. Sinänsä siis hyvin resurssikevyt. Tämä peli keskittyy nimenomaan kuvailuun, tarinan kerrontaan ja eläytymiseen. Ja siltä osin on oikein soveltuva opettamiseen muun muassa sekä ihan tietenkin tällaiseen yhteiseen hyvään ajanviettoon ja hauskan pitoon. Ja se, mikä tässä on se kaikkein ydinasia, on se, että pelit tapahtuu ainoastaan pelaajien mielikuvituksessa. Minkäänlaista fyysistä komponenttia ei välttämättä tarvita, vaan kaikki voidaan kuvitella, puhua esille, ajatella, eli yhdistää sitä sekä niin kuin sisäistä että ulkoista prosessointia. Ihan ensimmäisenä mun on tartuttava tähän pöytäpelaamisen ja larppaamisen eroon. Tässä on semmoinen kohta, mihin mä usein kaipaisin semmoista termiselvyyttä. Eli kaikki larppaaminen on toisin sanoen roolipelaamista, mutta kaikki roolipelaaminen ei ole larppaamista. Usein puhutaan myös kaikesta roolipelaamisesta, esimerkiksi opetuslarppeina, mikä on suoraan sanoen vähän väärin. Tämä on sama kuin sanoisi tietokoneharrastajille, että kaikki tietokoneet on mäkkejä, mikä ei pidä laisinkaan paikkaa, se aiheuttaa harmaita hiuksia ja näppylöitä. Larppaaminen on kehittynyt kuitenkin roolipelaamisesta, eli nämä on hyvin hyvin läheisiä sukulaisia keskenään, eli sinänsä semmoista niin kuin minkäänlaista vihanpitoa tästä ei synny. Larppaajat ja roolipelaajat ovat usein kaksi lähes täysin päällekkäistä ryhmää. Ja larppaaminen ja pöytäroolipelaaminen usein yhdistetään tällaisiksi freeform-peleiksi, eli jotka ovat nimensä mukaisesti tämmöisiä vapaamuotoisia, kulkevat siinä sujuvasti näiden kahden pelitavan ylitse. Se, mistä tämä ihan terminä tulee, niin pöytäroolipelaaminen on roleplaying, larppaaminen live action roleplaying. Toisin sanoen live action roleplayingissa tulee se enemmän sellainen näyttelemis- ja fyysisesti toimimisen tekijä. Eli käytännössä ero on vähän sama kuin teatterilla ja radiokuunnelmalla. Toisessa fyysisesti toimitaan, toisessa puhutaan. Se, miten tämä pöytäpeli konkreettisesti koostuu, siinä on yleensä pelijohtaja ja joitain pelaajia. Ja näiden roolit on siis ne, että pelijohtaja luotan tarinan puitteet, määrittää sen lähtötilanteen ja myöskin nämä maailman objektiiviset totuudet. Mä oon laittanut objektiiviset lainausmerkkeihin, koska usein niitä totuuksia on määriteltävissä pelin aikana. Pelaajat voi myös kiistää niitä ja täysin pelistä riippuen. Objektiiviset totuudet voi olla myös sellaisia, mitkä pelaajahahmoille välittyy totuuksina, mutta mitkä välttämättä ei ole totuuksia. Eli toisin sanoen tämmöisenä lainausmerkin objektiivisena totuutena voidaan esimerkiksi sanoa, että kaikissa länsimaissa vallitsee demokratia, joka on
tavallaan totta, mutta ei aina ihan niin yksioikoista. Pelijohtaja myös ohjastaa kaikkia muita kuin pelaajahahmoja, eli EPH, ei pelaajahahmo. Käytetään myös englanninkielistä NPC, non-player character. Pelaajat vastaa pelissä omien hahmojensa toiminnasta, eli toisin sanoen pelaajien ei tarvitse nimenomaan keskittyä niinkään tähän maailmaan. Yleensä mitä ennen pidemmälle pelit menee, mitä enemmän pelaajat saa kokemusta, ja näin, niin sitä enemmän sitä ruvetaan jakamaan vähän sitä vastuuta. Meidän peleissä yleensä se alkaa olla, me ollaan nyt samalla porukalla pelattu semmoinen reilu 15 vuotta enimmäkseen, ja se on nykyään hyvin hyvin jaettua. Kaikki määrittää maailmaa vuorollaan yhdessä päällekkäin ristiin. Eli se on hyvin jaettu prosessi nykyään, mutta tosiaan alkuvaiheessa siinä on aika jyrkkä jakokin voi olla. Pelijohtaja kuvailee, pelaajat toimii. Tästä johtuen pelijohtaja on usein neutraali tai lähestulkoon neutraali tarinan suhteen, ja pelaajat tähtää joihinkin tavoitteisiin, yleensä niihin, mitä pelijohtaja määrittää. Toki varsinkin alkuvaiheessa 70-luvulla roolipelien varhaisessa vaiheessa tämä oli hyvin selkeä tämmöistä suorastaan pelijohtajan ja pelaajien vastakkain asettelua. Pelaajat koitti ratkaista pelinjohtajan antamat haasteet, pelijohtaja koitti useimmiten teilata pelaajiensa hahmot. Ja mutta tämä tosiaan alkaa olla jo enemmän semmoista historiaa, joskin pelistä riippuen toteutuu yhä edelleenkin toisinaan. Kun näissä tulee konfliktitilanteita, eli pelinjohtajan kuvaukset ja pelaajien kuvaukset omista hahmoistaan törmää yhteen, yleensä tämä ratkaistaan jollain mekaniikalla, ja yleensä tämä on nopat, erilaiset nopat, mitä käytetään aina. Roolipelaajat on tuonut maailmaan valtavan määrä erilaisia noppia, 4-sivuisista nopista 100-sivuisiin. Ja ne ovat suorastaan semmoinen roolipelaajien ikoninen tunnus. Mä nyt käyn tässä ihan tämmöisen yksinkertaisen esimerkin siitä, minkälaista tämä käytännössä on. Elikkä oletetaan tämmöinen kuvitteellinen tilanne, missä pelijohtaja kertoo pelaajilleen, että pelaajalle näin, että saavut myöhässä luentosalin ovelle ja kuulet sisältä, että luento on jo alkanut. Voitte kuvitella tähän vaikka tämän Otavan opiston salin, johon joku saapuu. No, pelaaja tähän reagoi. Yritän avata oveen ja hiippailla hiljaa lähimpään vapaaseen tuoliin. Tää lienee monille tuttu tilanne. Tässä vaiheessa jo sielun silmin näette tämän kiusallisen tilanteen. Ja sitten tässä vaiheessa tilanne ratkaistaisi jollain tavalla. Joko mekaanisesti, missä esimerkiksi käytettäisiin tämän pelaajan hahmon sellaista yleistä ketteryyttä ja taitavuutta. Tai sitten pelaaja ja pelijohtaja sopii, mikä tarinaan sopisi tällä hetkellä parhaiten. Tai sitten pelijohtaja voi täysin julmasti ja mielivaltaisesti päättää, miten tämä tilanne etenee. Joten pelijohtaja ratkaisee sen näin. Hiivit äänettömästi sisään, mutta potkaisit vahingossa mennessä tuolia. Luennoitsee sekoa sanoissa ja mulkaisee vihaisesti. Eli näin on tavallaan pelattu hyvin pieni kohtaus ja saatu siitä. Toivottavasti tämä jollain tavalla kuvastaa sitä, minkälainen tämä pelijohtaja ja pelaajan vuorovaikutus on. Pelijohtaja toisin sanoen kuvailee sen tilanteen ja miten nämä ei-pelaajahahmot siellä toimii, kun taas pelaaja kertoo oman hahmonsa toiminnasta. Pöytäpelejä on käytetty opetuksessa, on itse henkilökohtaisesti käyttänyt. Ne soveltuu siihen erittäin hyvin. Sen joustavuutensa takia pöytäpelit sopii lähes teemaan kuin teemaan juurikin sen takia, että niissä mielikuvitus on siinä keskiössä. Mekaniikka ei aiheuta juurikaan stressiä. Sen voi täysin pelin mukaan valita. Meidän peleissä nykyään on päästy aika pitkälle jo siihen, että me voidaan pelata myös käyttämättä mekaniikkaa ollenkaan. Toisaalta välillä on hirvittävän hauskaa vaan heittää noppaa. Se tuo siihen vahvemman semmoisen pelillisen elementin vieläpä. Pelaajia on yleensä korkeintaan 5-6, varsinkin opetuspeleissä optimimäärä on pelistä riippuen 1-4. Olen huomannut, että siinä vaiheessa kun mennään tuonne 5-6 siitä ylöspäin, niin peli alkaa hankaloitua aika paljon ihan jo pelkästään sen takia, että puheenvuoron, suuvuoron saaminen rupeaa vaikeutumaan, jolloin tietenkin se myös se
sosiaalinen tilanne alkaa muuttua vähän konstikkaammaksi. Tämä opettajan ja oppilaan suhde muistuttaa hyvin paljon pelijohtajan ja pelaajan suhdetta. Ne ei ole täysin samanlaista päällekkäistä, mutta ne on samankaltaiset. Eli pelijohtajalla ei varsinaisesti ole pelaajaan tällaista auktoriteettisuhdetta. Mutta tässä on kuitenkin samanlaisia asioita paljon. Pelijohtaja yleensä pyrkii heittelemään pelaajille tällaisia täkyjä johdattaakseen pelaajat oikeaan suuntaan. Hyvin samalla tavalla, kun opettaja pudottelee tällaisia vihjeitä, joilla toivoo oppilainen löytävän sen tiedon, mitä heille pyritään tarjoilemaan. Ihan Laakson Maurin mieliksi käytän tässä termiä vigotskilainen fasilitaattori, jossa siis tosiaan pelinjohtaja pyrkii kaivamaan oikeilla kysymyksillä, oikeilla tilanteilla esiin sieltä sen, mitä halutaan löytää. Se, missä pöytäpelit on erittäin vahvoja, on tosiaan tämä mielikuvitus. Larppaamisessa me tarvitaan fyysiset puitteet, niiden täytyy olla vähintään siis tilat, mielellään asuja, proppeja, muuta tällaista, siinä missä pöytäpeleissä voidaan ihan vaan puheella pompata ihan minne tahansa päin maailmaa ja maailman ulkopuolelle. Eli käytännössä ne on siis rajattomia, mikä on melko huikea potentiaali, kun sitä pysähtyy miettimään. Tietokonepeleihin verrattuna tämä etu kasvaa vielä suuremmaksi. Kenenkään ei tarvi ruveta koodaamaan, vääntämään grafiikkaa, tekemään mitään tällaista. Ei tarvita tietokoneita tai muuta, riittää kun on kynä ja paperia, ei välttämättä edes sitä. Se, miten tämä itse pelikokemus, ja tämä on nyt paljolti sitä, mitä mä itse tutkin, on tämä etäännyttäminen, joka toisaalta voi myös lähentää. Me voidaan siis käsitellä tällaisia kysymyksiä hahmon kautta, ja sen jälkeen, kun sitä on käsitelty hahmossa, se voidaan palauttaa takas omaan itseen, mahdollisesti sen jälkeen taas pyöräyttää se oman itsen kautta, palauttaa se siihen hahmoon ja kiertää tässä semmoista kehää hyvin samankaltaisesti kuin minkälaisia prosesseja käytetään esimerkiksi sosiodraamassa, pedagogisessa draamassa ja näin. Eli toisin sanoen, ei tarvitse kohdata tällaisia kysymyksiä välttämättä omana itsenään, mikä monille on hyvin tämmöinen helpottava tekijä. Roolipelejä on käytetty esimerkiksi onnistuneesti tällaisessa aggressiivisten lasten nuorten terapiassa, missä on ollut tämmöinen roolihahmo, jonka kautta ollaan sitten käyty läpi tällaisia tilanteita, mitkä aiheuttaa esimerkiksi näitä aggressiivisia reaktioita, ja opittu niissä käyttäytymään eri tavalla, ja sen jälkeen tämä käyttäytyminen on siirretty sitten reaalimaailmaan ja hyödynnetty siellä. Ja vastaavasti tämä, että ei vaadita sitä LARPin fyysistä eläytymistä, ei tarvitse toisin sanoen niin vahvasti henkilöityä siihen hahmoon, ei tarvitse itse liikkua siinä ruumiillisesti, samaistua siihen hahmoon, vaan voidaan pelata esimerkiksi kolmannessa persoonassa, eli perinteisesti lasten leikkejä soveltaen voidaan siis tehdä niin sanotusti, että tämä tekisi nyt tätä, hahmoni kävelee sisään huoneeseen. Hahmoni yrittää välttää luennoitsijan häiritsemistä. Tämä monille madaltaa sitä osallistumiskynnystä. Se on yllättävää, miten moni aikuinenkin, vaikka tietää tavallaan tämän pelitilanteen, niin on yllättävän vaikea mennä siihen tilanteeseen sillä tavalla, että minä teen tätä, puhua hahmossa. Joten sitä ei välttämättä tässä vaadita, vaan voidaan tosiaan etäännyttää sitä vielä tämän kautta. Ja tässä nimenomaan tämä jaettu kokemus ja tarina ja semmoinen yhdessä leikkiminen voi usein olla vahva yhdistävä tekijä. Tämä filosofi Huizinga on puhunut paljon aiheesta, käyttää nimenomaan tätä taikapiiri-termiä,
jossa siis toihin sanoen hetkeksi aikaa astutaan ulos normaalista todellisuudesta, ja täällä taikapiirissä vallitsee erilaiset säännöt. Ja opetuskäytössä tää on siitä oikein hyvä, että tää voi aika luontevasti pienentää sitä opettajan ja oppilaan kynnystä ja luoda sinänsä semmoisen mukavamman sosiaalisen tilanteen. Elikkä kun opettaja on valmis heittäytymään mukaan tähän samaan tarinaan, jos oppilas on myös, niin siinä jaetaan tämmöinen yhdessä leikkimisen juttu. Hyvin samankaltainen tilanne tulee monissa tällaisissa henkilöstökoulutuksissa esimerkiksi, missä yhdessä tehdään kaikenlaisia harjoituksia, jotka saattaa alussa tuntua vähän hölmöiltä ja lapsellisiltakin, mutta toisaalta sitten, kun se on toteutettu, niin kaikille jää se kokemus siitä yhdessä tekemisestä. Ja sitten se tavallaan siinä vaiheessa, kun kaikki tekee sitä, niin se ei tunnukaan enää mitenkään kovin kiusalliselta tai nololta. Joten se ylipäänsä tilanne kevenee ja sitä voidaan siitä jatkaa myöhemmin eteenpäin. Se välittyy herkästi sitten työyhteisöön tai tässä tapauksessa tähän opetusyhteisöön. Eli hetkeksi ollaan menty tavallaan samoilla aallonpituuksilla. Mennään vähän taaksepäin. Näin. Eli tosiaan nämä toisiinsa liittyvät asiat, eli pelit, on hyvin joustavia. Ne voidaan käytännössä muokata todella paljon keston, pelaajamäärän ja juonen kannalta. Ja niihin tarvitaan hyvin vähän, mikä helpottaa tätä tilannetta. Itse mä oon pelattanut pelejä pelijohtajana, jotka on vaihdellut kestoltaan 15 minuutista, jotka on ollut tämmöisiä niin kuin hyvin lyhyitä opetuspelejä. Sitten meidän oman peliporukan jopa semmoisiin 7-8 tunnin sessioihin. Varsinkin silloin 15-vuotiaana, kun se oli vielä kaikkien kannalta helppoa. Näitä pelejä on helppo laajentaa. Eli tosiaan vaikka peruspeliin ei vaadita juurikaan mitään, niin näistä on myös helppo tehdä semmoisia isompia kokonaisuuksia. Musiikki on helppo homma lisätä mukaan peliin. Tuo herkästi tosi paljon lisää. Peleihin on lainattu aika paljon sekä elokuvista että kuunnelmista. Ja musiikki tosiaan on semmoisia helpoimpia. Nykyään varsinkin kun on läppärit, MP3-soittimet, Spotify ja muut, niin voidaan ihan vaan laittaa esimerkiksi tämmöinen smartphone, kännykkä kiinni joihinkin kaiuttimiin ja saadaan käytännössä lähes loputon musiikkikirjasto käyttöön ihan sormen napsautuksella. Erilaiset propit. Joskus on hyvä olla sellaisiakin konkreettisia juttuja, jos pelaajille voi antaa käteen kartan sen sijaan, että sanoo, että teillä on kartta. Se tuo siihen heti hyvin paljon enemmän semmoista tarttumapintaa. Varsinkin opetuspelissä tämä voi olla todella käyttökelpoinen. Koska myös silloin tähän proppiin ja tähän materiaaliin voidaan tuoda suoraan myös ihan sitä opetusmateriaalia mukaan. Ja tosiaan nämä larppielementit, mikään ei missään nimessä estä viemästä näitä pelejä lähemmäksi sitä nimenomaan sitä larppaamista, freeform-pelaamista. Voidaan esimerkiksi ensin pöytäpelin keinoin määritellä tilanne, eli tavallaan käydä läpi semmoinen, mihin välttämättä ei ole resursseja muuten. Me voidaan määritellä pöytäpelitilanteessa, että ollaan vaikka tosiaan antiikin Kreikassa tai Marsissa tai missä ikinä, joka olisi hirvittävän työlästä lavastaa muuten, mutta sen sijaan me voidaan tehdä se pohjustus ihan kuvitelman tasolla ja sen jälkeen esimerkiksi larpata sitten ne itse tapahtumat, kun se on luotu jo se kehys. Tämä mahdollistaa etäpelaamisen juurikin sen takia, että tämä tapahtuu puheen tasolla. Esimerkiksi tällaisella, missä meikäläinen nyt puhuu täällä taikuudenomaisesti, niin tällä tavalla pystyisi helposti toteuttamaan roolipelin. Ja on toteutettukin, oli yksi tämmöinen vanha peliporukka esimerkiksi, joka oli pelannut pitkään yhdessä, ja yksi pelaajista lähtiköhän vaihto-oppilaaksi vai muuten ulkomaan komennukselle. Niin pelit pelattiin sillä tavalla, että muu porukka istui ihan fyysisesti pöydän ääressä, ja sitten siihen tuotiin yksi tietokone, johon oli koko ajan Skype-yhteys ja webkamera.
Ja kuulemma pelit toimii oikein mainiosti. Mainiosti näinkin. Eli tosiaan tällaisen etäopetuksen kannalta tämä väline toimii myöskin, kun taas esimerkiksi larppaaminen ei onnistu, ellei sitten sitäkin toteuteta kokonaan jonkinlaisena webkamerasysteeminä, jolloin mennään taas nimenomaan tähän freeform-meininkiin enemmänkin. Ja nämä roolipelit on tosi helppo yhdistää muihin tehtäviin. Tiedonhaku on niistä päällimmäinen. Mä tosiaan tein oman prograduni näistä ja vastaan. Siinä oli 161 vastaajaa, joista huomattava osa kertoi, että oli pelien, sekä pelien innoittamana että pelejä varten erikseen pyydettynä hakeneet tietoa. Itsekin olen tätä tehnyt todella paljon, että jos pelissä esiintyy joku mielenkiintoinen termi tai ilmiö, niin varsinkin nykyään se kynnys on niin pieni lähteä vähän sitä googlailemaan ja kaivamaan siitä tietoa. Ja myös peleissä aika paljon hyödynnetään pelaajien omia tietoja, pelijohtajan tietoja, jolloin syntyy oikein hyvä tämmöinen tiedonjako ilmapiiri. Opetusroolipeleissä sekä tämä tiedonhaku että pelaajille voi myös antaa ihan suoria tehtäviä peleihin liittyen. Jos mietitään vaikka tätä aikaisempaa karttaesimerkkiä, niin pelaajat voitaisiin esimerkiksi laittaa tekemään se kartta itse. Jos halutaan esimerkiksi opettaa, sanotaan, maantietoa, mittasuhteita ja muuta vastaavaa. Ja se voidaan tavallaan jatkuvasti pitää siinä pelin kehyksessä ilman, että tarvitsee irrottautua pelaamisesta semmoiseen NS-tavalliseen opiskeluun, joka voi olla hyvin motivoivaa. Tätä esimerkiksi käytetään paljon tuolla Österskovissa Tanskassa, joka on tosiaan tämä roolipelaamisen avulla opettamiseen keskittyvä sisäoppilaitos. Mitä haasteita pelijohtajalle tulee? Ne on hyvin samankaltaisia kuin mitä tulee opettajalle. Eli pelien suunnittelu ja tekeminen saattaa olla työlästä, ihan riippuen siitä, minkä verran niihin haluaa investoida työpanosta. Tämä vaihtelee todella paljon sekä opetuskäytössä että ihan harrastekäytössä. Mulla on ystäviä, jotka saattaa kirjoittaa sivukaupalla materiaalia, määritellä miten fantasian valtakunnassa kultarahojen inflaatio on mennyt vuosien mittaan, mikä verotussysteemi siellä on käytössä ja näin. Ja sitten taas esimerkiksi itse tykkää hyvin paljon improvisoida. Saattaa olla pelin alussa A4, jossa on 10 ranskalaista viivaa ja siitä pystyy helposti pelaamaan pari tuntia. Se menee hyvin pitkälti kokemuksen ja omien mieltymysten mukaan. Mutta tosiaan varsinkin alkuvaiheessa siihen saattaa upota vähän aikaa, kun se ei vielä niin luontevasti lähde liikkeelle. Sama kuin opettajilla, tämäkään ei ole mikään maaginen keino. Sormia napsauttamalla kaikki ei automaattisesti lähde siihen mukaan. Ja se on semmoinen realiteetti, mikä on hyvä tiedostaa, mutta sama haaste kohtaa lähes kaikkia muitakin opetusvälineitä. Pitää toisin sanoen löytää joku keino motivoida. Hyvä aihe. Aihe on esimerkiksi hyvä lähtökohta. Jos löydetään jotain, mikä kiinnostaa oppilaita tai opiskelijoita, niin se on jo pitkä askel eteenpäin. Kuten normaalissa opetustilanteessa, tämmöiset odottamattomat tilanteet saattaa olla oma haasteensa. Klassinen esimerkki tästäkin on semmoinen, että pelaajat ottaa vallan pelijohtajalta, joka voi olla hyvinkin stressaava tilanne. Perinteinen esimerkki ja anekdootti tästä on se, että pelaajat ilmoittaa, että tuolla pellonlaidassa on lato ja me mennään sinne. Eli tavallaan pelaajat kaappaa vähän vallan tästä pelimaailmasta. Tai lähtee aivan odottamattomalle tangentille. Tälleenhän voi, niin kuin opettajat tietää, saattaa tapahtua myöskin luokkatilassa joku keskustelu, mikä on suunniteltu opetuskeskusteluksi, yhtäkkiä lähtee aivan toiselle raiteelle, varsinkin pienempien oppilaiden kanssa. Perinteinen esimerkki on tosiaan tällainen, että opettaja on päättänyt, että nyt keskustellaan etiikasta ja kertoo, että meillä on nyt tällainen tilanne, että meillä on tässä vanha koira, joka pitäisi ehkä lopettaa, mutta toisaalta isäntä ei halua siitä luopua, että kumpi on oikein. Johon ensimmäinen kommentti tästä opettaja on olettanut, että syntyy tämmöinen näppärä keskustelu,
Ja ensimmäinen kommentti tähän joltain oppilaalta, että mullakin on koira. Ja sen jälkeen toinen oppilas kommentoi siihen, että mulla on hamsteri. Ja se siitä sitten lähtee eteenpäin. Jossain vaiheessa ollaan keskusteltu aika paljon erilaista lemmikeistä ja sitten siitä, että missä oltiin kesälomalla. Tällainen kehitys tietenkin voi olla myös positiivista. Eli se saattaa lähteä myös toiseen suuntaan. Opettaja kysyy, että mitä teitte kesälomalla. Ja sitä kautta päädytäänkin sitten siihen, että jonkun oppilaan koira on kuollut ja pohditaan siinä sitten elämän suuria kysymyksiä. Eli sama voi tapahtua myöskin peleissä. Eli joskus nämä suunnittelemattomat tangentit voikin olla parempia kuin se itse suunniteltu sisältö. Ja sitä ei tarvitse pelätä myöskään. Ryhmäkokonaissa rajoittaa, kuten sanottu, eli esimerkiksi tämmöisen pöytäpelin järjestäminen täyskokoisessa koululuokassa on aika mahdoton tehtävä. Mutta sen sijaan tällaiseen pienryhmäopetukseen, aikuisopetukseen, etäopetukseen sopii huomattavan hyvin. Yhdestä neljään oli se optimi, 5-6 vielä toimii siitä eteenpäin. En lähtisi aivan äkkiseltään kokeilemaan. Hyvällä suunnittelulla toki sekin voi onnistua. Ja sitten ihan tämmöinen käytännön esimerkki. Usein varsinkin tutkijoille valitetaan siitä, että tulee vain teoriaa eikä laisinkaan käytännön sovelluksia, niin mä ajattelin, mä teen tähän loppuun ihan tällaisen, miten suunnitellaan tämmöinen pöytäpeli. Eli ihan ensimmäisenä, jos halutaan tehdä opetuspeli, niin pitää valita se, mitä halutaan opettaa, mitä halutaan käsitellä. Jos sitä sisältöä ei ole, niin silloin kyseessä ei ole opetuspeli, vaan ihan vaan pelkästään peli, mikä ei tietenkään aina sekään ole huono vaihtoehto. Joten mä tässä samalla tässä suluissa kulkee perässä nyt tämmöinen esimerkkitilanne. Eli ajatellaan, että opettaja on ottanut vaikka tämän rasismi ja ennakkoluulot käsiteltäväksi teemaksi. Ja sitten tietenkin pitää ottaa tosiaan huomioon se, minkä verran on pelaajia, minkä verran on aikaa käytettävissä. Tässä tapauksessa 3 pelaajaa, 2 tuntia. Saattaa olla esimerkiksi koulun kaksoistunti pienryhmäläisille tai muuta vastaavaa. Ja sitten pitäisi keksiä tilanne, siihen sopivat hahmot ja niiden tehtävät, ja tämä on yleensä se haastavin. Ja nyt päätetäänkin viedä tämä rasismi vähän kauemmas tästä niin kuin normaalista kokemuspiiristä, joten etäännytään sitä vähän. Ihmiskunta on kohdannut vieraan sivilisaation, ja hahmot lähetetään diplomaattien ja tiedemiehinä neuvottelemaan sinne. Eli tällä tavalla ilmiö on tuttu ja helposti sovellettavissa todelliseen maailmaan, mutta kuitenkin etäännytetty riittävästi, että se on mielenkiintoinen. On huomattavasti mielenkiintoisempaa, että ihmiskunta kohtaa vieraan sivilisaation, kuin se, että hahmot lähetetään YK-kokoukseen. Tämän voitte kysyä keneltä tahansa alle 40-vuotiaalta. Sen jälkeen lisätään hahmoihin tai tarinaan muutama käänne. Yleensä ilman näitä käänteitä se jää helposti vähän semmoista kuivakaksi opetuspeliksi, jossa sitten simuloidaan tällainen diplomaattinen keskustelu, mutta sen sijaan siihen voidaan tuoda tällaisia twistejä, käänteitä. Eli päätetäänkin, että yksi hahmoista on todella ennakkoluulonen, suhtautuu lähtökohtaisesti todella skeptisesti tähän vieraaseen sivilisaatioon. Tai että tämmöinen tulkki, joka tulee hahmojen mukana, onkin oikeasti sabotööri, joka aikookin vaan tehdä hallaa tälle koko neuvottelutilanteelle. Ja sitten siinä vaiheessa pitää myöskin miettiä, mitä pitää kirjata etukäteen, mitä voi improvisoida. Ja tässä nyt hyvin paljon riippuu ihan pelin tekijästä ja mitä kokee omaksi kompetenssikseen tässä. Voisi ajatella, että esimerkiksi näitä muukalaisia kannattaa vähän taustottaa, miettiä sellaisia juttuja, mitä nämä pelaajat mahdollisesti kysyis. Vähän samalla tavalla, kun menee pitämään oppituntia, niin kannattaa vähän ennakoida, että mitä oppilaat ehkä kysyy, mitä selvittää etukäteen. Ei pelaajahmojen nimiä ja luonteita. Kaikenlaisia yksityiskohtia, minkä nimisellä aluksella pelaajahahmot saapuu paikalle, saattaa olla jonkun mielestä kiinnostavaa. Mitä enemmän tällaista pientä detaljia on, sitä helpommin syntyy semmoinen immersion uppoutumisen kokemus siihen peliin. Mutta sitten saattaa tämä pelijohtaja ajatella, että okei, itse nämä neuvottelukeskustelut voidaan nyt näiden luonteiden perusteella esimerkiksi improvisoida. Syntyy muutenkin semmoista hauskempaa, eläväisempää dialogia. Ja sitten tosiaan pitää miettiä, että miten tämä opetettava sisältö nyt oikein toteutuu tässä pelissä, että ne ei jää kahdeksi erilliseksi asiaksi. Eli tässä esimerkiksi se voisi olla näin, että mikäli pelaajat onnistuu neuvottelemaan ylittämään nämä ennakkoluulot sen rasismin, niin nämä kaksi kansaa liittoutuu.
Mikäli tämä ei onnistu, niin saattaa syttyä jonkinlainen konflikti, tai ainakin tilanne saattaa pahasti tulehtua. Mahdollisesti se voidaan sitten jatkaa jollain toisella pelillä, joka käsittelee samaa teemaa, ja jatketaan tätä samaa tarinaa eteenpäin. Mekaniikan käytön voi päättää. Se voi olla hyvinkin simppeli, niin kuin tuossa aikaisemmin sanottiin, mekaniikka voidaan hyvin skaalata pelin mukaan. Eli tässä pelijohtaja saattaa miettiä näin, että okei, tässä pelissä enimmäkseen keskustellaan, eli sitä mekaniikkaa ei ihan kauhean paljon tarvita. Jos kuitenkin syntyy joku konflikti, niin voidaan heittää ihan tavallista tuollaista 6-sivuista noppaa, ja jos tulee nelonen tai isompi, niin silloin onnistuu. Tätä samaa tietenkin voidaan käyttää myös keskustelussa, mutta yleensä itse keskustelun pelaaminen on antoisampaa. Mutta voisi esimerkiksi joku pelaajista olla näin, että okei, että yritän huijata tätä muukalaisneuvottelijaa, tai sitten tämä sabotööripommi yritetään purkaa tai muuta vastaavaa. Sitten tätä voi vähän maustaa. Esimerkiksi tämä taustamusiikki, pitäisikö tehdä jonkinlaisia proppeja, tällaista vastaavaa. Esimerkiksi tässä voisi tosiaan, musiikki voisi toimia kivasti. Pelaajille voitaisiin ehkä antaa tämmöinen hieno esityslista, mitä siinä kokouksessa pitää käsitellä. Mahdollisesti tuoda tämmöistä vähän skifi-elementtiä lisää, antaa oppilaille joku läppäri, iPadi, muu vastaava käyttöön, jonka käyttöä voidaan sitten soveltaa ja miettiä tämän pelin mukaan. Ja sitten tämä ehdottoman tärkeä. Eli se täytyy purkaa, jotta se saadaan se oppiminen sidottua kiinni siihen peliin, että se ei jää irralliseksi kokemukseksi. Eli esimerkiksi tässä se voisi olla keskustelua siitä pelin tapahtumasta, ja sen jälkeen sen soveltamista, millaisia ennakkoluuloja teillä on esiintynyt arkielämässä, minkälaiset tämän hetken poliittiset konfliktit johtuu tällaisista mahdollisesti. Ja sitten voidaan esimerkiksi kirjoittaa aiheesta, mitä oma hahmoni teki pelissä, mitä oma hahmoni ajatteli pelissä, tai sitten ihan vaan pohdi kahden erilaisen kansan kohtaamista ja niin edelleen. Eli tätä on hyvin paljon tätä erilaista käsittelyn mahdollisuutta. Ja tähän loppuun mä päätän tällaiseen viehättävään lainaukseen Albert Einsteinilta, jossa sanotaan, että imagination is more important than knowledge, for knowledge is limited to all we now know and understand, while imagination embraces the entire world and all there ever will be to know and understand. Eli käytännössä juuri tämä, että tällä mielikuvituksella me voidaan ylittää sen meidän arkimaailman rajat ja päästä käsiksi kaikkeen sellaiseen, mitä koskaan tulee olemaan ja mitä koskaan on ollut. Tässä tämä tältä erää. Otan mielellään kysymyksiä vastaan, joko sieltä tai chatista. Kiitos tältä erää. Kiitoksia Mikko. Katsotaan tänne saliin, onko täällä kysymyksiä. Täällä on iloisen näköisiä ihmisiä, mutta ei kenenkään käsi ole vielä toistaiseksi noussut. Eli Mikko, sun sanoma on opettajille se, että kannattaa lähteä iloisesti kokeilemaan. Ja tässä pelissä ei oikeastaan kai voi epäonnistua. Joo. Ja oikeastaan epäonnistumiset on itse asiassa... No juurikin näin. Tavallaan ainoa, miten tämä voi epäonnistua, on se, miten minkä tahansa oppitunnin voi epäonnistua. Eli esimerkiksi sillä tavalla, että opiskelijat käyttäytyy huonosti tai että se muuten vaan ei motivoidu siihen mukaan, mutta toisaalta silloin se on niin kuin myös oikein hyvä oppimiskokemus sille opettajalle ja pelin vetäjälle. Eli toisin sanoen se on tosiaan ihan hyvä lähtökohta, että tässä ei voi juurikaan epäonnistua sen enempää kuin mitä jossain leikissä epäonnistua. Eli tosiaan mun mielestä ehdottomasti kokeilemisen arvoinen ja muutamaan kertaa. Täältä tuli hyvä kysymys chatista, itse asiassa aivan keskeinen kysymys, loistavaa, kuka sen ikinä kirjoittikaan. Eli miten selvitetään, kuka voitti? Ja tää on musta roolipelien hienous, ja myös se, minkä takia niiden varsinaista pelimäisyyttä on kyseenalaistettu. Roolipelissä ei varsinaisesti ole voittajaa. Eli jos me nyt ajatellaan tätä meidän äskeistä diplomatiatilannetta, niin koska pelaajilla on tavoitteet, mutta pelijohtajalla ei varsinaisesti ole tavoitetta, niin varsinaista voittajaa ei oikeastaan ole. Ei ollut tavallaan sellaista tilannetta, että okei, neuvottelut epäonnistui, joten pelijohtaja voitti, tai neuvottelut onnistui ja pelaajat voitti,
vaan sen sijaan oikeastaan se kaikki, sanotaan näin, että jos tarina toimii ja kaikilla on hauskaa, ja, niin silloin kaikki voitti. Jos pelaajat oppii jotain ja tämä on opetuspeli, niin silloin voidaan sanoa, että opettaja tai pelijohtaja saavutti ainakin jonkinlaisen pedagogisen voiton tässä. Mutta, mutta nimenomaan tämä voittamisen puute tekee tästä osallistumista hyvin niin kuin stressitöntä. Eli mitäs täällä sanotaan? Onko Suomessa tai maailman lopetuksellisen roolipelin rakennettuja pelijärjestelmiä? Sellaisen pelin pitäneen laikö? Joo, oikein hyvä kysymys. Ja, tällaista mun käsittääkseni ei ole. Jonkin verran ollaan kavereiden roolipelaaja kollegojen ja opettajakollegojen kanssa mietitty, että tällaisen rakentaminen olisi oikein hyvä idea. En tiedä, onko tehty maailmalla järjestelmällisempää työtä tämän eteen. Pitäisi tutustua huomattavasti. Tanskassa tosiaan on tätä niin kuin, on tämä Österskov, joka toimii roolipelaamisen kautta. En tiedä, onko niilläkään valmista materiaalia, minkä verran. Mauri mahdollisesti osaa vastata tähän myöskin. Mutta esimerkiksi tällaisia tarina-aihioita ja keskusteluaihioita olisi tietenkin hyvä luoda jo valmiiksi, jolloin pystyttäisiin madaltamaan myös sitä opettajien kynnystä käyttää tätä. Vastaisiko tämä kysymykseen suurin piirtein? Jes, loistavaa. Sen verran sivusta vielä lisätä, että kannattaa googletella Australian peliyhteisöjen sivuja. Siellä on esimerkiksi Australian kongressin toiminnasta on tehty tällainen isompi kokonaisuus, jossa on opettajalle ohjeet. Siellä on aika paljon PDF:ää ja ohjeita siitä, mitä tunnilla voi tehdä. Sitten Norjassa on tehty tällaisen kestävän kehityksen peli, jossa on ohjeet opettajalle. Siellä on myöskin PDF:ää, että mitä tehdään, miten tehdään ja minkälaista materiaalia ja niin edespäin. Nämä kaikki periaatteessa tulee löytymään tuolta pelipeda.ningistä. Et sinne kootaan näitä linkkejä. Toinen hyvä paikka, mistä löytyy linkkejä, niin on Konneveden oviprojekti, jossa kootaan kaikkea mahdollisia myöskin ainekohtaisia ihan oppimispelejä. Mut tällaisia systeemejä maailmalla kyllä rakennetaan ja tässä on haku päällä koko ajan johtuen tästä pelilinjasta täällä Otavassa, että kaikkia kootaan ja myöskin Pelipedassa on keskusteluketju, jossa pyydetään, että Mikko, tervetuloa vaan sinne. Kiitos. Eiköhän tässä sinne jotain synny. Laittamaan niitä linkkejä, koska tässä on nyt haku päällä. Tämä oli hyvä kysymys. Hyvä. Vieläkö on muuta? Täällä on nyt sen näköisiä ihmisiä, että ne on kysymäisillään, mutta... Sitten jälkeenpäin. Mikko, saadaanko me liittää nyt sitten nauhoitus sinne pelipedaan, että tämä tavoite... Joo, aivan ehdottomasti. Ja meikäläinen tässä varmaan norkoilee kuitenkin tässä chatissa myös. Eli jos tulee kysymyksiä, niin sitäkin kautta saa heittää. Samoin tuon ihan yksityiskeskustelun kautta. Eli ihan mielellään tässä vastailen kyllä, jos myöhemmin jotain syntyy. Loistavaa. Mikko on kaiken kaikkiaan mukana tässä pitkin vuotta ja varmaan pitkin ensi vuotta myöskin, että Mikosta me ei päästetä irti. Ette pääse eroon. Ei, toivottavasti ei päästä eroon. Nyt jos ei ole kysymyksiä, chatti näyttää kovin tyhjältä, niin mennään eteenpäin. Kiitoksia Mikko Roiku tosiaan siellä mukana, jos sattuu tulemaan jotain mieleen. Kiitoksia teille. Mainostan ennen tätä peliä.